Hello! Nyt tehdään video aiheesta, että miksi kannattaa liittyä Suomen Saab-klubiin. No, ensinnäkin asia on niin, että Saab-klub on Suomessa suurin yksittäinen automerkkikerho. Toisella tilalla nimittäin tulee Mersu-kerho, jolla on jäseniä siinä 3000 pintaan, mutta Saab-klubilla on 4000 tällä hetkellä. Saattaa olla jo pikkasen ylitsekin. Jäsenmaksu on Saab-klubissa 25 euroa vuosi ja sitten kun liittyy siihen, niin 10 euroa sen lisäksi. Sillä 25 eurolla saa 4 kappaletta saapistilehteä per vuosi. Ja tämähän on ihan tämmöinen oikea värillinen julkaisu ja paksu lehti. Ei mikään siis semmoinen pikkujulkaisu vain. Sitten sillä saa myöskin Saapistin kalenterin, vuosikalenteri, tämmöinen monivärinen kalenteri. Ja se on kanssa laadukasta jälkeä. Sitten jokaiselle henkilölle jäsenkortti, joita käytetään sitten näissä tämmöisissä tapahtumissa. Nettiosoitteet löytyy tästä. Voidaan laittaa ne tuohon alle vielä erikseen. Ja tämän lisäksi Saab-klubilla on ton foorumin, Twitterin lisäksi ja Facebookin lisäksi myöskin oma videokanavansa Vimeossa, josta löytyy sitten tämmöisiä asioita kuin Saab-klubin Vimeo-kanavalla julkaistaan lehden nettijatkoja sekä klubin VHS-arkiston digitalisoituja videoita. Semmoinen löytyy sitten Vimeosta. Sitten tämmöisiä renkaanpotkiaisia, niin sanottuja renkaanpotkiaisia on tällä hetkellä 28 paikkakunnalla. Ne löytyy sitten täältä lehdestä sen mukaan, että missä niitä on ja milloin niitä on. Esimerkiksi täällä Hämeenlinnassa kokoonnutaan tuonne Tiiriön ABClle kuukauden ensimmäisenä torstaina kello 18. Tai sitten Tampereella ABC Lahdesjärvi joka viikon torstai kello 19. Mitäs muuta sitten siitä? No sitten siitä voisi samasta kertoa, että tällä kerholla on vireätä toimintaa. Sitä on runsain mitoin. Esimerkiksi tässä kuussa, kun edetään tätä tammikuuta, niin meillä on talvipäivät 26.–28.1. tuolla Savonlinnassa Sokos Hotel seurahuoneella. Sinne pitää ilmoittautua sitten sieltä klubin foorumin kautta muun muassa. Sitten katsotaanpas, mitä muuta täällä on tulossa. Täällä on tulossa esimerkiksi kevätkokous 14.4. Seuratalolla Kokemäellä. Sinne ei tarvitse ilmoittautua millään tavalla. Sitten klubi osallistuu Classic Motor Showhun 5.–6.5. Lahdessa. Ja sitten on 10.5. VST, eli vanhojen saapien tapaaminen tuolla Rautatiemuseolla Hyvinkäällä. Sinne on vapaa pääsy. Sitten on merkitty ratapäivä 17.6. Botniaringille Kurikkaan. Sitten on jättiläismäiset potkut, eli tämmöiset vielä isommat potkut kuin normaalisti, niin 30.6. Jyväskylässä Lutakon aukiolla. Tämän vuoden kesäpäivät, joka vuosi on kesäpäivät, on 21.–22.7. Iisalmessa. Tänä vuonna on Intsaab-tapahtuma Latviassa 10.–12.8. Halukkaat voi mennä semmoiseen paikkaan. Sitten on GMST, eli tämmöisten uudempien Saab-autojen tapahtuma tai tapaaminen on tuolla Kangasalla perinteisesti. Se on 18.8. Sitten jos haluaa matkustella taas jälleen kerran jonnekin muualle, niin voin tämmöiset Saab-markkinat Ruotsissa 2.9.
Sitten mantereen läntisimmät potkut löytyy 7.–8.9. Kilpisjärveltä. Syyskokous, ratapäivä on ja Lehtosen rompettori, eli entisen puheenjohtajan rompettori, 22.9. Loimaalla. Onko sitten loppuvuodesta vielä jotakin? Täällä ei ole tänä vuonna loppuvuodesta mitään, mutta. Jo pelkästään sillä, että osallistuu tämmöisiin kesäpäiviin tai näihin, vaikka kesäpäiviin tai sitten näihin kokouksiin, niin sillä tulee jo se kyllä helpostikin takaisin se vuosimaksu, koska niissä tapahtumissa on kaiken näköistä toimintaa ja ruokailua ja muuta tämmöistä oheisohjelmaa. Joten kannattaa senkin puolesta osallistua, eli se ei mene hukkaan suinkaan. Saa aika paljon sillä 25€ per vuosi, kun vaan lähtee. Sitä paitsi tämä toiminta on todella vireetä ihan kaikin puolin. Ja sanoisinpa, että autoihin on helpompi hankkia varaosia, jos kuuluu klubiin, koska saa sieltä klubin kautta semmoista sisäpiirin tietoa, mitä ei tavallinen autoilija saa niinkään helposti, ja voi kysyä neuvoja ja ohjeita, jos tulee jotakin ongelmia, joita ei niin kuin itse osaa ratkaista tai haluaa tietää, että minne voi viedä vaikka korjattavaksi, jos ei itse pysty korjaamaan, tai justiin, jos miten korjataan joku asia tai mitä joku oire mahdollisesti merkitsee, koska kaikissa autoissahan näitä tämmöisiä oireita on. Ei semmoisia autoja ole olemassakaan, missä ei mitään ominaisuuksia ikinä ole. Sanotaan ominaisuuksia, vikojahan ne eivät suinkaan ole. Joten näiden kaikkien asioiden perusteella kannattaa mennä Saab-klubin foorumille ja sieltä sitten liittyä klubiin, niin pääsee eteenpäin. Tämä on aika hyvä harraste siinä mielessä, että on muitakin, jotka on sairastunut samaan sairauteen, eli saapismiin, niin meitä on aika paljon. Ja sitten tosiaan niin saa tämmöistä vertaistukea tässä sairautensa hoitamisessa. Ja paljon uusia kavereita, näkee tätä Suomea päästä päähän, kun lähtee tilaisuuksiin ja niin poispäin. Eli ei mitään muuta kuin sinne liittymään, jos tuntuu vähänkäs siltä, että Saab-kärpänen on purru ja asiaa jollakin tavalla harrastaa. Eikä tarvitse olla harrastaja. Se riittää, että on käyttöautona vaikka kyseisen merkin ajoneuvo. Jos ei tällä hetkellä ole, niin eihän se ole mikään este. Voihan se siitä huolimatta liittyä klubiin. Ei muuta kuin welcome. Tervetuloa Suomen Saab-klubiin.